Terve kaikille! Me ollaan nyt toka jakso tää Little Company. Joo. Joo. Lähetään vaan rendi. Joo, lähetään vaan. Viimeksi ei kuulunut hyviä äänet, niin nyt pitäis kuulua. Veikkaisin joo. Viime jakso. Viimeksi sai aika hyvin katsokertaa. Tehtiin toka Puikat 15. Missä on jotain? Lähetään vaan tänne. Täällä on vähän mun hiire. On 2 siirtoisia. Toinen on. Täällä ei oo mitään. Ei oo mitään. Toivottavasti ei mitään örkkejä. Niin siis viime videossa ei oikein kauheasti vihu ei ollut. Ois tullut kontsa joskus näkynyt. Se koira kyllä oli, mutta ei ollut mitään Niin. niinku sisällä hirveitä. Hommasin kuuluu joku ääni. Ei täällä oo mitään. Ei oo. No mä näyn ylös. Yes. Pikari. Ne? Mä löysin tämmösen lampu. Ethän löytänyt. Löysin. Eiks toi ollut jo paljon to maksaa mennä droppasi? 82. Ihan pirun hyvin. Ei panna nyt siksi. Täällä ei oo mitään. Tapaatko siellä, että mä rupesin pysymään valoja? Ei, kun mä vaan kokeilin, että lähtisikö vähän enemmän valoa. Tuko. Jätä yksi tutki. Hei, Tää. hei! Oots tutkinut tämmöistä? Joo, mä katoin. Ihan tyhjä mistä. Mä mielestä toi kirasen. Joo, ei täältä ajan löytyy enää. Mikäs tää? Täällä ovi. No onks se alhaalla vai yhden? Okei, nyt täältä löytyy. Mulla- 4, 7. Ei mitään. Joo, Ei. lähetään vaan. Ihan huono mestari. Niin on. Asen. Vaan nyt 2 keytä ja lamppuja. Ensi kerran... Rappaa mulle kello.
300. Eikö 460? 463. Saadaan melkein meidän Hei, ota, profiitti mä- 2 kertaa näyttää. Meillä on vielä 2 päivää. Eikö sitä haasa toinen päivä? Meillä jälkeen vielä 1 päivä. Käydäänkö vielä se vai? Käyvä 1 päivä, koska tää maksoi ihan pirun paljon. Oh fuck. Älä mene ulos, älä mimi. Mä säikähin. Tuo vittu mimiikki. Miksi siellä oli mimikki? Mä sanoin kaksi kirosanoa. Anteeksi. Sori. Joo, se on se. Ei ollut tarkoitus kiroa. Ei ollutkaan, mä olin niin pahoillani. Anteeksi. Ei ollut tarkoitus. Pitäisikö meidän vaan käydä myymässä? Meillä on kyllä sen verran, niin... Okei, lähetä. Joo, ei ehkä riskata tätä nyt myös. Feilata ja menetään kaikki. Koska muutenkin aina ykköspäivänä niin on kaikki pahimmat piilut siellä. Tää maski on vaan. Joo, mä en oo hyvää käyttänyt. Mä muistin, kun mä pistin, mä en tiedä, niin pistin sen naamalle, niin se oli siinä. Eikä hakee lisää. Ja tässä ainoita. Ollaan vielä 3 itää. Kerran. Näyttää vaimin meitä. Hiljasta tää on 50. No kyllä 460. Joo, me saatiin hyvin. Paljon tuli? 305. Ja se näytti kyllä enemmän. 435. Koota. Miten 3 plus 3 köytä voi olla 20 verran? Mä käyn viemässä nää köytä. Näitä. Vana. Missä ne rahat vii? Oh my god. Tää. Joo, ehkä me vaan lähdetään. Joo. Siihen meni se 1 päivä. Rakkaan mökistä, että näitä. Etten häiritse kunnolla. Oh no, me ei päästä rendiin. Oota, Ei sitä siitä. päästään jonnekin muualle. Ei tosta mitään huono. Joo. Oota, miten... Paljon taitani. Paljon titaani maksaa. Ja katsotaan. Maksaa 7. Ihan pirusti ei osteta. Ei meillä sinne se. He voi ostaa kuin eno biskuitti. Okei. Ota. Eikö oota päästä mutesiin, niin me ostaa se oikein. Meidän paikat on. Onko tää? Ei tää oo ku 5 suitti 110. Joo, älä osta. Okei. Pistä meidät. Joo, mennään Adamassa. Jos me kuollaan täällä, niin... Sit pitää alkaa alusta. Niin, tää on just se mappi, Pian. missä silloin kun me joskus pelattiin, me oli
kaikki pelit. Niin. Ei tää oo. Ai niin, Ei, tää. Tää ei oo. Eikö se ollut silleen, jos tää... Tässä oli keskellä aina vettä silloin. Ei oo tässä keskellä. Ei oo ikinä ollut. Vai mikä mappi se oli? Täällä pitäis olla... Joo, tuo tänne taas. Tuossa on tuo secret koodi. Oliko siellä 67 tai 60? Joo, Näin. pistä se muistiin, niin päästään secret mappiin. Miten me secret map? Niin, tässä on aina ollut semmonen secret mappi, mikä pääsee. Mä haluan päästä. Mä en oo ikinä ollut siellä. Se on niinku sellainen mappi, missä on melkein aina niin kirjasta tai kaivatut ja... Siellä on niitä robotteja ja... Minkälaisia robotteja? Tosi En ikinä. Täällähän sitä luulet. Mä luulen, että sä kuolit. Mä mulla on okseet. Tässä on hirvettää, kun ei näe mitään. Okei, Tää on, tää on tosi hyvä taktiikka katsojillekin, jos mä ei jätä tähän niitä luutteja. Koska silloin jos tulee semmonen yksi örkki, niin ne pystyy ottaa ne viimein. Jos otat takas, niin ne saattaa hörttenkin. Voitte tehdä ton myös, jos teillä on... Niin. Botley. Täällä on Otetaanko valoja? Käydään ihan kohta käymässä. Vien nää vaan tähän ulos. Ja mä itse tutkia aika paljon. Mä tarvitsen aika paljon rahaa. Vaikka siis meillähän on niinkö jo ihan virusti kamaa tuolla. On tosi nätti. Asia. Meillä on vielä käydään hakemaan se valoja. Tässä on 314 yhteensä. Joo, meillä on vielä muutenkin 2 päivää tän jälkeen. Kyllä myös saa. Niin ootan sinua tässä. Joo. Näet sen. Joo, kyllä mä näen. Oli tosi näköinen. Nyt lähdetään. Kappa tähän, niin nähdään paljon sitä. Se on jo... Nää 3 itemia tässä. Katsotaanpa Mikä nyt. paljon tää? Enkinen voi jättää, mutta tää on paperi. Tää on 5. Joo, enkinen jätetään. Mut sit käydään sitten molemmat hakkeemassa. No. Okei, mä ehkä tuun tippuun.
Hei, mene pois. Mene pois. Kuoli. Noniin, voi passi. Ei. Ei. Joo. Ei. Ei. No, Vitsi. no eiköhän me pärjätä. Heti. Me menetettiin kaikki. Meillä on vielä 2 päivää. Nyt Verkoin niin meillä menee 1 päivä menemässä sinne vaihtamassa mappiakin. Musta tuntuu, että me ollaan kuukkina. Mitä me valitettavasti? Älkää ihmettelkö pikkuvälillä, kun pitää koko ajan äänellä. Onks tää rahaa? Me voidaan vielä seivata. Meillä on 280. Pitäisikö me ostaa toi Zapgun? Joo. Hei, valot päällä. En mä näe mitään. Oi vitsi. Se kunnittaa valot. Oikeesti, miksi sun piti laittaa ne pois päältä? Sorsa. Mennä mä. Joo. Kyllä ne sitten päälle joskus. Missä Zapgun? Mä siirrän tätä katkaisijaa. Se on... Se on se vastas. Zapgun. Ei se tuu tänne, se tulee ainakin sulle Ai joo. Hei mulla, miksi mä oon? Siellä voit käyttää sitä vain kun mie... En kuitenkin kuolemaan sen kanssa. No mene sä sieltä mun.
Älä hakkaa. Stop. Stop. Hei. Mitä? Okei, ei ollut tuolla. Mä luulin, että sä liikkasit jo. Itse asiassa mähän voi itse asiassa tappaa sit Humper, kun mä laitan sen. Mistä sulla on toi? Niin. Sitten sä päät siihen maahan. Onko se katosta, mitä sä otat? Kumpikaan hakee tuon. Mitä? Se menee Miten mä saan tän lautasen? Se menee jossakin vaiheessa alas. Onks kattaako tuota käydä? Ei tuota pakko. En suosittele. Kyllä 34. Eikä. Pääsee kädet. Taas tuli kiras. RIP. Katsoja. Jos on No ei se edes on niin pahaa, jos pari kiras on. Viime video meni vähän paremmin. Ei tullut kuin yksi kiras. Ja siihen on pisteet tässä. Minä. Lisää. Kertuu ääni. No niin, hei tuu! Lyö mua! Hyvä. Tupassa. Hei, mene tohon alle, minä hakkaisin. Mene tohon alle. Missä se on? Tässä katossa. Tuossa. Ei sitä voi. No pystyy, olet kyllä siinä niin. Ei, mä sain. On! Saakeli! Toi... Mä sain. Mä löin sitä. Se taisi olla tää peli varmaan siinä. No, ensi päivä. Peleissä on... Pitäisikö me tehdä tästä tunnin video? Tehdäänkö tästä tunnin video? Ei, Odotellaan uutta save. Ei mä tiedä. No, odotellaan varmaan ensi kerralla uutta sarjaa. Tällaista sarjaa. Käydään vielä... Ei me Mennään vaan... Otetaan vaikka... Mennään Voviin ja mennään Pelleen. Ei, ota. Ennen kuin joku asostit. Okei, mennään. Ei meillä olisi riittänyt rahaa. Mä oisin ostanut. Ei meillä olisi riittänyt mitään rahaa, niin se Jackani meni 200. Pelleilymoment. Olisiko olla se chicken? No niin. Me mennään tutustumaan uuteen luontolajiin. Tän on näköjään aika aggressiivinen. Näyttää keskaria ja tanssi.
Oikeesti. Miksi tää on aina kun on viimeinen päivä ja me ei voi enää tehdä mitään, niin on kaikki parhaat. Parhaasta sähköt. Teen editistä. Mä en oo. Mitä? Hei, täällä on kalja. Mulle. Ei, älä ota luuttia, kun me ei voi tehdä enää mitään. Eikö iskälle? Iskälle. Miskä kalit? Tänne alas ei kannata tulla. Nyt minä. Nyt sano telkkari. Ei älä loppu sen kiinni laittaminen. Sähköt. Et koske niihin. Joo, mä laitan näitä kahden. Koske niihin. Pitäisikö meillä on läpäällä ladottis ensi video modderi? Ei todellakaan. Ei missään Joo. nimessä. Miksi? Vähän tyllössä. Joo. Ostettais auto ja ajettais se ohi. Se on vähän tyllössä. No. Tai no, mitäs myö päätettä sanottaa? Mitähän nuo katsojat haluukka meidän tekemään seuraavaksi? Tekää kommentteihin. Haluatteko tätä? Me ladataan modit. Ensi videot modit. Laittakaa. Joo, jos te haluatte ja ei, jos ette halua. Katsotaan nyt. Jos tulee enemmän modderia, niin mä tehdään modderista. Ja jos tulee enemmän, ei se tehdä. Ja veri jep. Se pälväs päälle tuonne alas ja lopettais video. Ihan läpäällä vois vaan. Hei, kato kuka täällä on! Siktune! Hei, anteeksi! Mitä sä teet? Kiitos! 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 Kiitos Pispilä! Kiitos Pispilä! GG's bro. Pistäkää vaan likkeen. Kiitos Pispilä! Laittakaa kommentti, jos haluatte lisää näitä. Ei tarkoita videoita. Pikkuhiljaa tästä ruvetaan läpäättelemään. Heti kun tää kurkkurypsiöljy kuolee. Kuolee! Katoppa se on juokse. No niin, GG's. Joo. Nähdään seuraavassa videossa. Pyö.